tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. Täällä Mönkijällä mennään. Kovaa venä. Mopo. Mopo täällä menee. Hyvää alkavaa viikonloppua. Se on perjantai ja tosiaan 26. päivä heinäkuuta. Tänään on Tampereen taussi 10. päivä. Vielä on jäljellä 15 päivää. Nyt on komia ilma. 21 on lämmintä täällä Härmässä ja on nyt asiakasta myös hakemaan, niin lähdetään Tampereelle. Täällä pikkulika torottaa jo. Ovi puistoon päässyt. Puisto on vielä auki, kello on vielä 10. Ah, tää robotti tekee töitä. Perjantai ja Tampere. Täällä taas ollaan. Nyt on komia keli, tuossa satoa välillä. Satoa ja niin välillä paistuu aurinko, että keli vaihteli niin Jeesuksesta. Se on maakunnan taksiparkki. Taas tässä meikäläinen menee odottelemaan. Tää on tuttu paikka taas. Terve vaan tältä Tampereelta. Huomenna mulla on keikka tuolla Uittohovilla Evijärvellä. Ja se alkaa sinne kello 17. Että sinne vaan tervetuloa illalla sitten 9:00 ja 10:00 vielä toiset menosetit sitten siellä. Pana bileet käyntiin. Joo, Tampereella nyt täällä on ja nyt on 10. kerta, taussikerta tässä ja keli kyllä vaihteli tosi paljon. Täällä on komia ilmaa, aurinko paistaa täällä Tampereella ja tossa välillä tuli koko ajan vettä ja taas sitten aurinko paistoo ja tosi paljon kelit vaihteli. Niin ei se mitään. Tästä lähdetään ensi viikolla uusi viikko ja kolmas viikko käyntiin. Vielä 3 viikkoa jäljellä joka päivä 5 kertaa viikossa. Viikolla tänne. Tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu joka päivä.
päivä taksin ratissa vain laihtuu.